Mut toi on ihan surkea, mut sit näin joka on ollut. Toi onkin hyvä. Kanelin sisko. No. Siirrytään video Merlestä. Joo. On mun selkä. Tässä ei voi nojata. Se on ollut mammalomalla jonkun aikaa. Aivan. Ui! Noniin. Vau, onneksi mä laitan videolle. Katsotaan tuosta. Merle onkin omentan jälkeen. Oi. Vitsi, mikä toi on. Kara! Ei älä mene. Mä olen tässä. Kyllä. Wow. Oi. Nyt ei oo enää niin pahoin. Hyvä. Hyvä. Vauhti. Jes. Sitten toi vielä. Onko se vain yksi? Miksi se tiputti noin tyhmä este?